Ja tervetuloa tämänkertaiseen Tuning iltamaan pariin. Tässä näette Matias Bomber Kuhno esittää meille kuinka bomberista tehdään taidetta. Mennään ensiksi tähän aivan koneeseen. Siitä katsokaa tätä. Tässä on 16 heppanen kone. Kyllä löytyy TNT Tuning sponsoroi tätäkin merkkiä. 600 kuutioinen tilavuus tässä koneessa ja 4 pyttyä takaavat täydellisen ajonautinnon. Putkisto on tietenkin tehty itse ja sen kyllä huomaa. Mutta mennäänpä itse asiaan! Nyt Matias Bomber Kuhno näyttää meille kuinka bomberista tehdään. Oi juman kautta. Hei. Mitä sä oot? Älä häiritkö. Saatana poliisia kohdalla. Poliisi. Siviilipoliisi. Perkele. Annon kaverita, terve. Keppinen kaveri. Joo, noita sponsoreita, mitä täällä päin hyörii. Mutta annetaan koneen laulaa. Oi, katsokaa, tätä ei näe kyllä monesti Suomessa. Kaattua tavaraa. Oi, ja sieltä näytät vielä. No, nyt tuli. Pieniä käyntihäiriöitä. Liikaa tehoa. Mutta kyllä, kun ne vielä laulaa ja näytä paikka. Oi. Aivan älyitä. Oi. Nyt, tulkaa. Lähemmäs. Katsomaan. Anna vähän laulaa. Noin juuri. On se vehe. Ja tästä tällä kertaa kaikki. Ei makea mahan täydeltä. Nää on näkemisiä. Kato.